Videokuvaus voi helpottua olennaisesti, jos suunnittelet sitä hyvin etukäteen. Yksi tapa on kuvata paljon, katsella sitä monta kertaa, editoida ja sinulla on sitten ihan hyvä lopputulos. Mutta nopeammin pääset siihen samaan tai parempaan tulokseen, jos suunnittelet sitä hiukan etukäteen. Hyvin voit käyttää post-it-lappuja ja miettiä, miten sarjakuvalehti on tehty. Videokuvauksen voit suunnitella samalla tavalla. Jos et halua käyttää post-it-lappuja, voit hyvin käyttää PowerPointia. Sitä olen itse käyttänyt. Avaa tyhjä PowerPoint-esitys. Klikkaa, jotta saat otsikot. Ja voit ruveta kirjoittamaan tämän videotarinan runkoa. Tämän jälkeen voit ruveta lisäämään aineistoa. Voit kirjoittaa tekstiä, voit käyttää digikameraa ja kuvata myöskin taustaa. Ja voit jättää vaikka osan näistä tyhjiksi. Kun sinulla on runko valmiina, voit tulostaa ja voit valita muodoksi tiivistelmät ja vaikka 3 diaa tai 4 diaa. Ja jos ovat jääneet tyhjiksi, voit kynällä piirtää. Tässä on myöskin tilaa kirjoitella vuorosanoja tai ranskalaisia viivoja. Voit myöskin käyttää ihan tavallista paperia. Kun olet kuvannut, laita muistikortti tietokoneeseen ja mielellään Open Folder to View Files, eli avaa kansio. Ja tämän jälkeen valitse DCIM. Tämä on vakioniminen ja tulisi löytää periaatteessa kaikista kameroista. Ja kun olet löytänyt kuvaamasi tiedostot, ja ne löytyvät parhaiten katsomalla ajankohtaa. Tässä uudessa kamerassa ei ole vielä päivämäärä valittu oikeaksi, joten olemme vähän ajastamme jäljessä. Voit tässä tarkastella näitä tiedostoja, jos sinulla on useampi otos. Valitse se paras. Muuta tämän jälkeen tämän tiedoston nimeä, jotta se vastaa kuvakäsikirjoituksesi numerointia. Eli jos olet tässä kuvannut PowerPointin ensimmäistä ruutua, anna tämän tiedoston nimeksi 01. Tämä nopeuttaa editointia erittäin paljon. Yksinkertaisin tapa lienee Movie Makerin käyttö. Se löytyy täältä, ja jos et löydä sitä, joudut luultavasti lataamaan sen netistä tai pyytämään, että tukihenkilö tulee asentamaan sen. Voit googlata Movie Maker ja Windows ja löydät tällaisen sivun. Aloita hakemalla videotiedostoja. Komentonäppäimellä voit valita useamman kerrallaan. Ja nyt huomaat, että kunhan olet nimennyt näitä oikealla tavalla, eli numerojärjestyksessä, niin ne ilmestyvät tänne aikajanalle myöskin oikeassa järjestyksessä. Tämän jälkeen voit hienosäätää jokaista klippiä. Eli aloitetaan ensimmäisestä ja kaksoisklikkaamalla. Näet, että työkalurivi muuttuu, eli aloitusruutu on tämän näköinen, ja kun kaksoisklikkaan, päädymme tähän muokkaa valikkoon.
Tämän jälkeen voin valita leikkaustyökalun ja tässä voin selailla tätä videoleikettä. Ja jos haluan, että se alkaa juuri tästä kohdasta, eli ei aivan alusta, niin siirrän tämän 4. Eli tuossa on se oikea kohta. Ja päättymiskohta on tämä. Ja tallennan leikkauksen. Ja seuraava, samalla tavalla, leikkaustyökalu. Näin, tallenna. Ja sitten viimeinen. Jos haluan tämän koko klipin keskeltä palan pois, valitsen ensin jaa. Ja näemme, että leike meni keskeltä kahtia. Ja voimme editoida näitä molempia erikseen. Ja menemme takaisin aloitusvalikkoon. Voimme tämän jälkeen katsoa tämän koko editoinnin alusta loppuun. Jos haluamme tähän muita tehosteita, ne löytyvät sitten täältä. Mutta tämä ensimmäinen ja yksinkertainen editointi toimii tällä tavalla. Kun olet valmis, tallenna elokuva ja valitse tästä, missä aiot sitä käyttää. Yleisin tapa on valita jokin näistä verkkosivustoasetuksista, eli OneDrive tai YouTube. Ne toimivat kaikille kaikista parhaiten.